nyt liikkeelle, eli lähdettiin 3 kertaa kierrosta viestiin. Rami ja Terttu Vilkonen johtaa tätä kisasta ja Kaapo Levänen sitä 3. Ja Indira Heikki lähti Savake Laksosan mukaan tuohon kisaan. Nyt tulee Markula tiukka viimeinen kierros nimittäin. Toivottavasti Kaapo ottaisi vähän etumatkaa kiinni. Joonas hoitaa homman. Joonas hoitaa toisella osuvalla sitä hommaa. No niin, Tuomaisen Pertti lähtee Lepun viestiä viemään sitä Hyökäisen Marjas lähtee naisen porukkaa viemään. Sitten Savon Dynamon joukkue on seuraavana lähdössä siellä. Ja niin, ja kaikki on nyt liikkeellä. 3 joukkuetta, sitten Immoisen joukkueella. Seuraavana tulee tuohon vaihtopaikalle. Mä voin kirjata sen. Ja lähti viimeinen vaihto, eli Seppo lähti Lepun joukkuetta viemään eteenpäin siinä. Sitten naisten joukkue, Jorma Horttana, Mikkelin Nonivin, vielä lähti sitä äsken liikkeestä Asta Kankalan Lepun naisten joukkueesta. Markku Levänen lähtee tavoittelemaan Asta Kankalan etumatkaakin, eli kuinka sieltä tullaan. Ja loppuaika on noin 2 minuuttia suurin piirtein tässä kisassa. Noin Seppo Maas ratsuna 7,3. Sitten Levästen joukkueen Markku Levänen maalissa ajassa 2.17,5. Sitten naisten joukkueella kun joukkue 2.20 ja 6,4. Ja viimeinen